Yksi jatkosodan salaperäisimmistä suomalaisoperaatioista oli agenttikoulun perustaminen Petroskoihin. Oppilaiksi värvättiin vangeiksi jääneitä Puna-armeijan sotilaita. Kotimaan kasvot kertoo osasto Raskin nimeä kantavan agenttikoulun värikkäistä vaiheista. Ohjelmaan on haastateltu osasto Raskissa palvelleita suomalaisveteraaneja. Ohjelman ovat toimittaneet Pekka Turunen ja Kari Salmela. Kielto oli, että ampumisen uhalla tulo sinne on kielletty. Tiedustelijalle annettiin tietenkin erittäin perusteellinen karttatoiminta. Rask veti niitä sitten sitä joukkoa ja huudatti niillä, että smert bolshevism. Jatkosodan hyökkäysvaiheen aikana päämajan tiedusteluosaston alaisuuteen perustettiin kaikessa hiljaisuudessa salainen yksikkö, joka sai tehtäväkseen kouluttaa vapaaehtoisista Puna-armeijan vangeista Suomen hyväksi toimivia agentteja Venäjälle. Agenttikoulu perustettiin Petroskoihin, pisimpä se siellä toimi niin kutsutulla Gogolin-mäellä Metsäteknikumin tiloissa. Gogolin katu pääsi niin Radiomäelle, jos se ratiyhteys veti ihan ympäri Eurooppaa, niin kuin sanotaan, saksalaisille saa joka puolella. Sitten siellä oli koulutus näillä desanteilla ja se oli piikkilankaa ja vartiomiehet ja kaiket. No, sen me se oli hyvin varjeltu ja siinä oli pikkuinen hyppytorni siinä pihassa sellainen, mihin voi hypätä niin olkiipäätä sellaista reenata sitä hyppäämistä. Laskuvarjohyppy, radisti ja tiedustelukoulutusta antoi huolella valittu kouluttajajoukko. Heidän piti olla ehdottoman luotettavia ja venäjän kielen taitoisia. Osastoa ei päämajan tiedusteluorganisaation kaaviosta löydy, se oli upotettu kaukopartiotoimintaan ja radiotiedusteluun keskittyneen osasto Kuismasen muonavahvuuteen. Koulutusyksikköä johti Inkerässä syntyinen majuri Reino Raski, jonka mukaan osasto sai nimekseen osasto Raski. Ylimmillä upseereilla, kuten esikuntapäällikkö Vahroksella, oli salanimet. Hänen peitenimensä oli Puputti. Nämä tärkeimmät viskaat, ne oli peitenimellä. Karppelakin oli Pata ja vanhat oli nimeltään Karpov. Meillä muilla ei siellä mitään peidenimiä ollut. Kuvaa sitä, että me oltiin aika vaatimattomissa hommissa siellä, ettei katsottu, että meistä nyt mitään rikosilmoitusta mihinkään tehdään. Ja niin se varmaan olikin. Oppilaat valittiin huolella tiiviin seulonnan jälkeen vangeista, jotka olivat halukkaita yhteistyöhön suomalaisten kanssa. Tiedustelijoiden kurssi kesti 2–3 kuukauteen. Ne oli leireiltä vapaaehtoisia aliupseri- tai upserivankeja. Mun pitää heidän kunniakseen sanoa näin, tai onko se meidän häpiäksi, en tiedä, en tunnusta. Ne niputti samaan nippuun Hitlerin, Stalinin ja Mannerheimin. Kato, kun Mannerheimi, kun me ei tajuta oikein, miten paha nimi se Mannerheimi oli siellä. Kato, kun sitä oli paasattu aina, ja kun se oli heidän entisiä korkeita uffareita, niin ja sitten valkopandiittien johtaja. Ja kolmosleiriltä varmaan ei ketään ylettynyt meidän porukkaa, kun ne oli niin kuin puolue-ihmisiä. Ne oli vähän niin kuin niitä niin sanottuja, mitä me sanottiin politrukeiksi. Ne oli ihan suomalaisen tuntuisia, kaikin puolin ihan. Ne oli semmoisia iloisia poikia ja paljon naurettiin muutenkin, niin ne hampaat sitten kiinnitti mun huomiota, teräshampaat. No, niitä osa oli Armeniasta ja oli niitä sitten Moskovasta ja Pietarista oli ainakin. Tämä yksi Petrov, joka oli sitten Yrjölän apuna noita CV-radioita kolvaamassa, juottamassa, kun ne korjasi niitä, kun oli kärsineet vähän vahinkoja alas tullessa.
Se oli Leningradissa ja samoin tämä Huligaan oli Leningradissa. Hänet nimittäin heitettiin Sotjärveltä yhden toisen kaverin kanssa. Ja se heitto meni osiltaan pieleen, mutta tämä Huligaan pääsi takaisin, jota me epäiltiin, että se on lähetetty takaisin. Ensin sinne ja sitten meille ja sitten heille ja sitten vielä takaisin. Kato, näitä kokeneita kavereitahan nämä osas hommansa hyvin. Niitä haluttiin käyttää. Ennen kouluun pääsyä yhteistyöhaluisen vangin lojaalisuus uusia isäntiä kohtaan testattiin joskus rajulla tavalla. Miehelle annettiin ase käteen ja käsky ampua sidottu vankitoveri. Kumpikaan ei tiennyt aseessa olevan paukkupatruunan. Lähes kaikki testiin joutuneet läpäisivät sen. Sen jälkeen alkoi erikoiskoulutus ryhmissä ja myöhemmin tiedustelijapareittain. Toinen oli tiedustelija ja toinen oli radisti. Joo. Ja yhdessä tietenkin toimivat siellä sitten. Tiedustelijalle annettiin tietenkin erittäin perusteellinen karttatoiminta. Suunnistus ja tommonen. Ja yleensäkin ihmisiin yhteydenotto. Ja ne pyrittiin lähettämään semmoisille alueille, mitkä ne tunsivat, niin kuin lähemmin. Konekivääriampuja kersantti Vaito Simanainen oli mukana yli 90 sotalennolla. Agenttien ja kaukopartioiden vienti- ja hakulennoilla hän kuului ilmavoimien kokeneempaan miehistöön. Vihollisen selustaan laskeutumisia kertyi peräti 56 kertaa. Lentojen kohteena olivat Karjalan rintaman takaiset alueet sekä Leningradin ja Arkangelin alueet. Suomalaisten kouluttamia agentteja Simanainen oli viemässä toistakymmentä kertaa. Nämä miehet oli pantu tuonne Tornierin pommiluukkuun. Tehty sinne sellainen ralli, missä ne oli siellä. Siellä oli luutnantti Antti Porvali oli siellä sitten puottamassa niitä. Sieltä tuli minun mikrofonin kautta minulla oli sitten Antille sitten puheyhteys. Ja aina kun täystiä se on, nyt saa hypätä, nyt on katsottu.